Eli sen takia mulla on nämä tehtävien ratkaisut eri, luonnollisesti eri videoilla, että mulla on pystynyt teoriapätkä aina sitten niin kuin jättämään talteen, mutta en sitä nyt oikein piti jättää kaikkia tehtävien vastauksia sinne kaikkien nähtäväksi, kun se toteutus tulee. Ja sen takia ne on nyt sitten erillään. Teillehän mä nyt ei sinällään näy. Joo, eli nyt teillä tietenkin on internet-ohjelmakurssi ollut, mutta katsotaan silti nämä perustuu tässä nyt vielä tälläkin kurssilla. Ja tuo... Katsotaan ensin nyt tämä niin Linuxin perusteet ja tämä web-sivun tekeminen. Varmaan siitä se on sitä lähteä. Nyt te ilmeisesti olet käyttänyt Students-palvelinta siinä internet-ohjelmointikurssilla. Sehän ei sinällään eroa mitenkään juuri. Sen käyttö on sillä helpompi siinä mielessä, että se ei tarvii VPN:ää. Mutta sitten sinne ei ole mahdollista. Niin teillä nyt ei ole kuitenkaan tälläkään palvelimella järjestelmävalvoja oikeuksia, mutta toki on mahdollista nyt näihin IPT virtuaalipalvelimille on mahdollista saada semmoinen maa hiekkalaatikko, jossa teillä on kaikki järjestelmävalvoja oikeudet. Samanlainen, mikä mulla on tällä kurssilla ollut käytössä. Mutta semmoisen yksinkertaisen tietokannan ja web-sivut pystyy kyllä tekemään ihan niillä tavallisen käyttäjien oikeuksilla, ja se ei vaadi niin sanotusti ruutin oikeuksia. Että se on minun kannalta on periaatteessa ihan sama, että esimerkiksi harjoitustyössä, jos teette näitä, niin teettekö Studentsilla vai jonkin pilveen tai omat koneille, ihan sama. Omia koneita toki saa käyttää ja omia palvelimia, jos semmoisia teillä on. Että tämä on vaan tällä kurssilla käytössä ollut tekkalaatikko sen takia, että tämä on minun opettaja ollut helpompi hankata tämä kokonaisuus, kun on vain yksi systeemi, mitä kaikki on käytänyt. Ymmärrätte sen varmaan, että tämmöinen hommahan leviää ihan täysin käsin, jos kaikki alkaa säheltää omiaan. Osa ei pysty oikein mitään tekemään ja osalla on sitten kaiken maailman ihmeellisiä systeemejä. Mutta nyt käydään nyt tämä jutut tässä nyt läpi ja voitte sitten tosiaan käyttää mitä parhaaksi näette. Eli nyt jos meillä se tietokanta siis on jossain tuolla palvelimen hämärässä sujuksissa, niin sehän nyt ei sinällään niin kuin vielä sitä ole kenellekään paljon mitään iloa. Eli nyt tässä tapauksessa meillähän se tietokanta on täällä virtuaalipalvelimella siellä jukkajauhihanen.ipt.oank.fi. Ja nyt siinä on sitten, siellä palvelimella pyörii myös tämmöinen, siellä on mahdollista pyörittää tämmöistä PHP-ohjelmaa, jolla saadaan yhteys tuonne kantaan. Se kertoo sitten tänne selaimille, mitä siellä kannassa on. Ja silloin puhutaan tämmöistä serveripään skriptikielistä, niitä toki on muitakin kuin PHP, Microsoftilla on ASP.NET ainakin ennen oli. Menikö sen, mutta ponkkasin sen sivun tuonne. Tuossa on sitten vielä löytyy Wikipedian juttu, jos haluatte enemmän lukea. Eli tuossa on aika pitkä lista näistä. Nythän tämä nettiohjelmointi on semmoinen taiteenlaji, että siinä ei pysy kärryillä erkkikään kyllä. Se muuttuu semmoista kyytiä tällä hetkellä. Se on jo viimeiset vuodet muuttunut. Että koko ajan tulee uusia kieliä. Että se pitäisi olla ihan niin kuin ammatikseen niillä, että pelkästään koodaisi esimerkiksi näitä niin sanotusti frontsidea, eli tämä selain käytöliittymä, että siinä ei silläkin lailla pysyisi kärryillä. Niin kuin näette, niin tuossa on tuommoinen melkoinen lista näitä eri systeemejä, eikä tämä käy välttämättä, eikä olekaan ajan tasalla enää. Mutta se on siis mahdollista se ohjelma koodi kirjoittaa siellä palvelimen päässä tai selaimen päässä. Ja sitten näitä selainpään skriptikieli on ehkä vielä enemmän. Niitä on aivan valtavasti. Tässä ei ole nyt kun murto-osaa. Pelkästään näitä JavaScriptin erilaisia niin kuin frameworkia on niin kuin varmaan kymmenittäin. Ja se nyt ei ole siis tämän kurssin asia lähteä syventämään niihin. Eikä minulla riitä ammattitaito edes siihen. Lähten niitä opettamaan. PHP on
sinällään ne on aika vanha kieli, että se on jo tuolta 90-luvun hämäristä asti ollut käytössä. Ja tämmöiset tietenkin propellipäitten mukaan se alkaa jo olla vähän vanhentunutkin, mutta kyllä se nyt kuitenkin toimii niin kuin junaoveissa monissa tilanteissa. Että ihan se sillä lailla hyödyllistä on opetella, että se on kuitenkin suhteellisen selkeästi hanskattavissa se ohjelmointi sillä. Se nyt siis tällä kurssilla on esimerkkinä, eli tämä Linuxhan on, puhutaan tämmöistä LAMP-serveristä, Linux, Apache, PHP, MySQL, tämmöinen hyvin yhdessä toimiva systeemi. Ne on niin kuin suunniteltu toimimaan keskenään kiipassa. Ja sen konfigurointi on siis todella yksinkertaista itse asiassa esimerkiksi Ubuntu. Katsotaan sitä ensi viikolla tarkemmin. Mutta ajatus on siinä on, että nyt tämä Selan siis lähettää pyynnön tänne, palvelupyynnön tänne web-palvelimelle. Ja esimerkiksi niinku siellä niinku yksinkertaisimmillaan se pyytää lähettämään jonkun web-sivun. Ja sitten tämä palvelin lähettää sen, esimerkiksi tämän kotisivun. Mutta se voi myös lähettää pyynnön tälle PHP-tulkille, että käypä tietokannasta hakemassa mulle nämä tiedot. Tai tallennetaanpa nämä tiedot, mitkä minä nyt tässä sulle annan tänne tietokantaan. Se nyt olisi niin tämän kerran ideana tässä niin katsoa, miten tämä homma sitten käytännössä pelittää. No nyt tietenkin mahdollisesti teille onkin jo tuttu tuo v36.com, josta löytyy vaikka mitä. Käydään siellä pikaasti katsomassa. Eli nyt jos haluatte tai kautta joudutte itse opiskeluna näitä hommia nyt opiskelemaan, niin täältä sitten löytyy vaikka sun mitä. Löytyy JavaScriptia, löytyy serveripään ohjelmointia, web-sivun rakentamista, XML, HTML-tutorial. Eli tämä on siitä näppärä sivu, että tämä on hirvittävän selkeästi kirjoittu ja täällä niin kuin näkyy aina joka asiasta esimerkkiä. Sen jälkeen kun painaa tuota try ittiä, niin se avaa tuommoisen editorin ja näyttää sitten sen niinku web-sivutuloksen. Tämä oli ennen teille tuttu jo ennestään. Tosiaan tämän avulla siis pystyt rakentelemaan näppärästi sivuja ja opettelemaan näitä asioita. Samalla kun tällä kodia muuttaa, niin se näyttää tuossa viessä sitten sen. No niin, mutta mennäänpä nyt ensinnäkin sinne. Meidän täytyy ensinnäkin konfata nyt tuo meidän Linux-palvelin niin, että me pystytään nyt ottamaan yhteys sinne kantaan. Sen takia meidän täytyy nyt luoda ensinnäkin tämmönen public HTML-keimisto. Eli tavallinen käyttäjä, jolla nyt ei ole järjestelmänvalvojan oikeuksia, niin pystyy tekemään omat www-sivunsa näissä Unix-pohjaisissa palvelimissa tuommoiseen public-html-hakemistoon. Ja nyt kun kirjaudutaan sillä SSOlla tai puttuilla, kun siis kirjaudutaan nyt ensimmäistä kertaa sinne sisälle, niin se komento on tuommoinen mkdir, make directory. Ja tuolla on tuo hakemisto. Se tämä ls-la näyttää siis hakemiston listauksen, tämmöisen yksityiskohtaisen hakemiston listauksen, joka näyttää paitsi tiedostonimeä, tämmöiset pisteellä alkavat piilotetut tiedostot. Se näyttää myös kaikkien näiden luku- ja kirjoitus- ja suoritusoikeudet näiden hakemistojen. Täällä tuo ensimmäinen D-kirjain on se hakemisto, jos siinä on viivan, se on tiedosto. Sitten siellä on kolme RVX-ryhmää, joista ensimmäinen on käyttäjän omat oikeudet, sitten on ryhmän oikeudet ja sitten on muiden oikeudet. No, nyt tässä listauksessa tämä ensimmäinen nimi tässä on käyttäjä itse, tämä toinen on ryhmä. Nyt mulla tämä systeemi on vähän sillä lailla huonosti ehkä konfattu, että olisi ehkä ollut järkevämpi määritellä, että onko se ryhmäksi joku vaikka students tai joku vastaava, että kaikki opiskelijat olisi kuulunut samaan ryhmään, mutta minä nyt
en ole sitä tässä tehnyt, eli teistä jokainen muodostaa itse oman ryhmänsä. Eli muilla ei ole niinku niitä ryhmäoikeuksia sinne hakemistoon. Ja nyt erityisesti kannattaa huomata, että web-selain kuuluu tähän ryhmään muut, eli kun web-selain tekee nyt sitten tulee tekemään kyselyn sinne teidän palvelimelle sen appasen kautta, niin tällä ryhmällä täytyy olla luku- ja suoritusoikeudet siihen hakemistoon, missä teillä ne web-sivut on, eli nämä RX-oikeudet. Eli R niin kuin read, W niin kuin write ja X niin kuin execute. No, oikeudet voi saada, ne voidaan muuttaa esimerkiksi tuollaisella komennolla chmod. Ne voi myös ihan tekstimuodossa muuttaa. Myös minäpä aukaisen tuon palvelimen sivuston tuon pikkuhetki. Pelkkä LS-komento se näyttää nyt tällä hetkellä vaan tämä public HTML-hakemisto. Noin. Tuo LS-LA, niin mulla on täällä jotakin muutakin, se näyttää sitten nämä piilotetut tiedostot. Näistä piilotetusta tiedosta sen verran, että nämä liittyy tämän järjestelmän konfigurointiin. Esimerkiksi tuo .bash-rc ja .profiili. Sieltä tämmöisiä ympäristömuuttuja ja muita vastaavia asetuksia. Ja tuo bash history näyttää aikaisemmat komentoriville annetut komennot. Ja tuo MySQL history näyttää itse asiassa teidän antamat MySQL komennot. Semmoinen handy vinkki sitten, että en muuta onko sanonut, että jos kirjoittaa jonkun tiedostonimen alkua muutaman merkin, sen jälkeen painaa tabulaattoria, niin tämä komentotulkki osaa täydentää sen komennon. Eli täällä nyt on, tämä nyt näyttää vaan tuota lopputusta pätkän. Se ilmeisesti ei ole tuon ympäristö. Ja nyt sitten pitäisi tehdä tosiaan ensin se, miten se public HTML, teillä ehkä se onkin. Toki te osaatte sitten chattiin kirjoittaa, jos tulee jotakin. No, tuo on jäävä yhteys päälle. Niin, mutta tuo kirjo... Mitä nyt tapahtuu? Mä painan jälkeen. Ei me tuota kurssia olla suorittamassa. Mä hukkaan tuon materiaan. Pienellä viivellä taas tulee nyt tuo teksti tuonne. Eli mä jos tuo 75 tuossa nyt arveluttaa, niin voidaan siis antaa myös ihan kirjoittamalla. Eli cd-komento change directory, cd.piste siirtyy portaan ylemmäksi. Eli tuo chmod esimerkiksi group ja author miinus r. Tämä poistaa nyt sitten nuo lukuoikeudet ryhmältä ja muilta. Eli nyt jos katsotaan ls miinus la. Niin tuolta huomasi, että r nyt hävisi. Sitten plus. Group ja author plus R lisää esimerkiksi suoritusoikeudet, eli ne voidaan toki tälläkin selväkielisessä, enemmän selväkielisessä muodossa niin kuin muuttaa näitä oikeuksia. No nyt ne R on taas siellä. No nyt tässä vaiheessa
Te pystytte jo sitten ottamaan ensimmäisen kerran yhteyden teidän hienoille uusille kotisivuille. Eli jos nyt minä No niin, mullahan se on tietenkin nyt tällä tunnuksella jo tehty, jos mä nyt teenpä näin. Jos tuolta löytyy index.html-niminen tiedosto, niin se avaa sen, jos sitä ei löydy. Eli tähän pannaan tuo matomerkki ja sitten se tien käyttäjätunnus. Jos tuota index.html-tiedostoa ei ole olemassa, niin selain oletuksena tulostaa sen public.html-hakemiston sisällön. Eli näyttää tiedosto, mitä siellä on. Tätä kautta ennen vanha, ennen kuin näitä verkkopalveluita ja muita oli, niin siirrettiin näitä tiedostoja opiskelijoiden ja opettajien välillä. Se oli sen ajan Moodle. Eli opiskelija pystyi lähettämään opettajalle linkin johonkin harjoitustyön tai muuhun suoritukseen, ja se klikkaamalla se sitten täältä Students-palvelimeltä esimerkiksi sai auki. Mutta tästä ajasta nyt ollaan menty hieman eteenpäin, että nyt on nämä OneDrive ja Google Drive ja Dropbox ja sun muut. Mutta kuitenkin nyt se pointti on siinä, että jos... Tai siis tuon kautta edelleen tietenkin pystyy ensinnäkin tiedostoja toki siirtelemään halutessa. Tämä ei vaadi mitään salasanoja eikä muita tietenkään, jos tietää tuon linkin. Mutta sitten jos siellä on tuo index.html-tiedosto, niin se näyttää aina sen sisällön. Tämähän nyt varmaan on itse asiassa sieltä internet-ohjelmoista hyvinkin tuttua asiaa, mutta ehkä mä nyt käyn tämän läpi samalla lailla, mitä nyt on muillekin käynyt. Nyt mulla siellä index.html:ssä on siis teksti Hello World. Nyt tuon sisällä voi sitten tuo XHTML-sisältöä voi tutkia esimerkiksi tämmöisellä editorilla nimeltään Nano. Se osaa jopa vähän värikoodata tuota. Eli HTML on tämmönen, oli siis tämmönen markup language, että siellä on täkien sisällä erilaisia muotoilukomentoja ja tekstiä. Ja Nanon lisäksi nyt on periaatteessa on siis mahdollista kaikki nämä PHP-kooditkin kirjoittaa vaikka nolla tai emasilla tai jollakin editorilla suoraan tuolla serveripässä, mutta se voi olla käytännössä pikkusen hankalaa niiden käyttö, kun on oppinut Windowsilla toimimaan. Sen takia meillä nyt on siis tämä NetBeans tai vastaava työkalu, joka avulla pystytään sujuvasti siirtämään tiedostoja edestakaisin. Semmoinen perinteinen työkalu tekstieditori on nimittäin VI. En suosittele sen käyttöä kenellekään. Sen kanssa menee lähinnä hermot. Nykyaikaisessa Linuxissa on näitä muitakin tekstieditoreita onneksi käytössä. Mutta jos joskus joudutte jotakin vanhempaa järjestelmää ylläpitämään tai käyttämään, niin siellä saattaa tulla semmoinen tilanne, että ei ole mitään muuta editoria kuin se VI. Sen kanssa saa varata aika. Sen mitä se käytölogiikka poikkeaa ihan täysin kaikista niin nykyaikaisista tekstin käsittelyohjelmista. No joo, sepä siitä. No nyt sitten PHP-tiedostoja kirjoitetaan ihan samalla logiikalla. Nyt tarkennin PHP-tiedostoja on siis aina PHP. Ja otetaan nyt laiskuutta vaikka tuolta tuo koodintynkä ja mulla se itse asiassa kyllä täällä varmaan onkin jo joku tuommoinen testi. Tuolla on tuo testi.php, katsotaan mitä se on syönyt. Takkua muuten tuo nettiyhteys, jos tässä on aika pahasti. Saapaa nähdä miten tässä käy. No siellä on näköjään useampakin kertaan tuo. Eli tuolla Ecolla nyt voidaan kaiuttaa siis tuo tekstinäytölle. Ja nyt jos tuolta selainikunnassa. Eli tuossa on tuo mato ja tuo käyttäjätunnus, ja siihen nyt kirjoitetaan tuo testi.php.
No ei se Hello Worldia pitäisi näyttää siltä. My first PHP script. No nyt toimii. Joo, nyt me aletaankin olla valmiita sitten menemään itse tähän ohjelmapuoleen. Nyt minä onnistun taas hävittämään mun sivun sieltä. Elikkä nyt siis kirjoitetaan ne palveluminen PHP-koodia ja lähettää suoraan hypäättäneen niin sanotusti syvän päähän. Olisiko tässä nyt tarpeen käydä tämä PHP tai NetBeansin konfigurointi tässä olisi se läpi. Oliko jollakin ongelmia? Oletteko te asentanut tätä? Onko joku, jolla ei ole asennettuna? Se asiassa huomasin tuossa maanantaina kuppin toiselle tunteja, että tuo Node++ toimi tämmöisessä pienessä koodissa ihan hyvin. Mutta nythän se konfos lähtee tuolta Nyy-projekti, sieltä sitten PHP Application from Remote Server. Ja joo. Otetaan nämä, mitä tässä nyt tuli, eli Nyy-projekti PHP Application from Remote Server. No tuo nyt, tämä on nyt se paikallisen koneen hakemisto, minne se menee. Tämä nyt haluaa välttämättä tuonne OneDriveen lunkkeinen, mutta minkätsin. Eipä ole tukkimassa tätä kovalevytilaa täältä. Tähän ei tarvii oikeastaan niin varmaan puutua edes. Nyt täällä sitten tuo Remote Connection täytyy käydä tuolla Managella katsomassa. Eli tänne tulee tämä IPT-palvelin teidän käyttäjätunnus, salasana. Tässä tarvitsee vain siis tämä SSH määritellä. Eli täällä ei nyt ole sitä MySQL tietenkään, koska me ei nyt priorita MySQL. Niin me operoidaan siihen tietokantaan nyt ulkoa päin, että ilman että päästään sinne, ilman että edes kirjoitetaan. Initial Directory on nyt siis oltava tämä teidän käyttäjätunnus kautta public HTML. Tässä vaiheessa, kun tekee test connection, niin se pitäisi antaa tuota yhteyden. Tässä tuo RSAG fingerprint vireilmoitus tulee aina. Mutta se on ihan ok. Connection succeeded. Eli lähinnä tässä nyt ei ole muualla epäonnistunut tuohon laittaa kuin väärän poluun. Eli se on siis kautta home kautta ja teidän käyttötunnus kautta public html. Tuo upload directory tuolta pois. Tuolla ei saa olla mitään. Ja pitikö se tuossa nyt olla? Se varmaan pitää olla se palvelin. Varmaan kertaalle pitää olla se. Pitääköhän se olla tuotus? Toivottavasti. Joo. Se antaa taas tuon fingerprintin sitä valituksen. Joo, en se näyttänyt listan niistä tiedostoista, mitä siellä on. Ja nyt tässä muistaakseni pitää edes joku tiedosto olla tuolla hakemistossa, että se edes tyhjä indeksi HTML, jos ei muuta, että se ainakin joku versio NetBeansista antoi virheen, jos se on ihan tyhjä se public HTML. Mikä tässä nyt on se pointti? No pointti on se, että nyt kun täällä editoidaan tiedostoa, niin se automaattisesti siirtelee nyt eestä kasi SCP:llä. Sitä mukaan, jos täällä jotakin muutetaan, niin se käy päivittämässä. Jos minä vaikka tuolla jotakin muuta, vaikka otan joku välilöinen sinne ja tallennan, näette se käy heittämässä sen tiedoton, uuden version tuosta tiedosta tuonne palvelimille.
No tässä vaiheessa tosiaan nyt hommana, että kulaavan hyvin todennäköisesti ja siinä nyt teille sitten tulee jotakin ongelmia, niin laittakaa sähköpostia sitten, jos se ei ala toimia. Minä koitan tällä illalla näiden tuntien jälkeen vielä vähän aikaa olla linjoilla ja ainakin sähköpostin päässä. Mutta en kun mennään nyt tuohon koodiin, niin katsotaan tuo Node++ sama homma. Se on vähän kevyempi työkalu. Ja se on mulla tuolla toisessa ikkunassa pikku hetki, mulla on muutama koodi se nyt auki, mikä minä hävitin sen. Tänne pitää nyt tuolta pluginseista asentaa tämmönen NPPFTP-niminen työkalu, eli tuo hirveän pieni fontti, toivottavasti sitä näkyy. Näin ei nyt saa isommaksi. Hetkinen, mistä se nyt on? Pluginsien asennus on jostakin. Mistähän se nyt oli? Settings. Get more plugins tuolta. Täältä löytyy valtavat määrät näitä, niin se pitää sitten kaivettua. Tuolla pojat maanantaina väitti, ei kun milloin se oli. Perjantaina pojat väitti, että siinä asennossa oli joku sellainen ongelma, että se piti se DLL kopioida jonnekin se samaan binäärihakemistoon, missä tämä Notepad++ on binäärit on. En muista itse törmänneeni semmoiseen ongelmaan, mutta siitä nyt on tietenkin jo aika kauan, kun minä tuon olen asentanut. Että kannattaa googlaa sitten vaikka se, että katsotaanpa. Nyt on näitä ikkunoita täällä on niin paljon auki. Toivottavasti tuolta, että oliko sinne joku ongelma. FTP. Löytyypä heti hyvä. Back to population. Tuolta ilmeisesti löytyy sitten, jos käy niin, että se ei ala näkyä siellä, niin siihen varmaan kyllä löytyy sitten ohjeet. Mutta toivottavasti nyt saatte jommankumman asennettua. Kuitenkin sen jälkeen, niin tuolta ruusukkeesta Profile Settings. Ja Add New. Tuonne voi määritellä nuo hostname. Tuo connection type on oltava SFTP, Secure FTP. Username, password, jälleen SS on, eli sen kun se Linuxin kirjautuminen, kun käyttäjätunnus saa sanaa. Initial Remote Directory on tälläkin nyt oltava sitten se public HTML. Voi mennä, se taitaa mennä kyllä ihan noin hyvinkin. Se näyttää tämän päähakemiston sisällön täällä ole ensimmäisenä ja sen jälkeen tuohon löytyy tuolta sitten. Nyt jos mä täältä nyt otan tuo DB Open taas vaikka katsosklikillä auki. Eli tässä nyt näette sen napa isomman zoom. Tässä itse asiassa on nyt koodi, jolla saadaan yhteys sinne kantaan. Mutta mä nyt en netpisistä eva juurikaan, se on ihan osaa värikohta sen ja niin edelleen. Ehkä tuo konfaminen on pikkusen yksinkertaisempaa tälle, että mä ei ehkä ihan niin iso ole niin kouluttaa työkalut. No katsotaanpa nyt tässä, että miten me nyt se otetaan se yhteys. Eli me määritellään tuo hosti, serveri, tietokannan nimi, käyttäjätunnus, salasana. Nämä on nyt siis ne MySQL-määritykset. No nyt kun me ollaan kirjauduttu te palvelimelle SSH:lla, niin nyt se
tämä palvelin on localhost meidän kannalta, koska me nyt ollaan siinä palvelimella kiinni jo. Ja nyt tässä esimerkissä, kun meillä oli tämä tietokannan nimi on aina sama kuin käyttäjätunnus, niin nuo on silloin molemmat samoja. Mulla ei tuolle tunnukselle ole salasanaa, eli tuo on tyhjät hipsut. Ja tuossa tehdään se connect. Nämä tämmöiset nimet, joissa on dollari edessä, on siis noita PHP-muuttujia. Muuttujan nimet alkaa tuolla dollarimerkillä. Host username, password, DB name. Ja jos tämä palauttaa virheen, se tulostaa tiedon siitä, mikä virhe tapahtui. Muussa tapauksessa se tulostaa OK, eli se sai yhteyden sinne kanttana. Ja tämä esimerkki, ja tuolla suljetaan sitten tietokantayhteys. Jos saa sinne yhteyden, se tuossa tekee siltä tuolla resultilla. Tai tämmöisellä MySQL queryllä. Tutun näköisen listauksen. Select tähti from opiskelija. Eli tuolta connect muuttujasta con. Tallettu tämmöiseen resultimiseen muuttujaan. Ja tämä result sisältää kaikki ne tietoet, mitä nyt täyttää tämän ehdon. Eli se on koko sen select-lauseen tulostus on tuossa resultissa. Ja nyt kun oli puhe siitä fetsistä jo aikaisemmin, niin tämä MySQL fetch array käy nyt sitten rivi kerrallaan. Row, niin kuin rivi kerrallaan tämä resultin läpi. Tulostaa sitten, mitä siellä nyt on. Tässä tapauksessa me tiedetään, että siellä on etunimi ja sukunimi. Se tulostaa. Rivinvaihto on BR. Tuolla suljetaan yhteys. No, nyt tämän, miten tämä nyt ajetaan? Nyt se voidaan määritellä täältä jostakin. Mitenköhän se oli? En tiedä, kannattaako olla kikkaamaan, kun minä nyt en muista sitä täältä, mistähän se pitää valita nyt se. Run launch in Chrome. Se aukaa sen vaan tuo, ei me tuota halua. Mutta joka tapauksessa, jos me nyt kirjoitetaan tänne se, että tuolla meillä on nyt tämä jukkaohjainen.ipt.amp.fi. Jos mä nyt kirjoitan tänne dbopen.php, ensin tulostuu OK ja sen jälkeen listaus niistä opiskelijoista, mitkä siellä on. Tämähän nyt siis sama asia saadaan myös tietenkin nähtyä täältä, jos mä nyt käynnistän täältä tuon MySQLn. Nyt kyllä takua verkko niin todella pahasti. Select tähti from opiskelija. Eli nuo sama tiedot on. Onpa hirvittävä latenssitus. No, onneksi minä puhun niin hitaasti, että niin. Se että aina tuo näitä päivittyy. Mutta noin. Ja nyt sama asia voi tehdä tuota, tietenkin myös täällä. Täällä kun sen voi määritellä tuolla. Se on muuten ohjeessa joskin oli sanottu, mihin se täytyy määritellä, mutta sen pystyy se tiedostonimen siis edit. Pätkiä ajatus. Set project configuration customize. Niin tuolla se project urlin voi määritellä tuonne, jolloin se tuosta hakemistosta ajaa sen. Ja tuonne sitten sama hakemista on tallennuksen yhteydessä talletta. Nyt ollaan siis sillä NetBeansin puolella. Eli kun tuon määritellään
tuo noin. Niin nyt sitten tuolta run fileistä sen saa ajettua niin, että se aukaisee sen selaimeen. Tässä tapauksessa se aukaisee sen tuon IE:n. Onko tämä muuten IE vai Edge? Mistä se löysi edes tuon IE? On se Explorer. Se on siis Windows 10 löytyy näköjään. Enpä ole ajatellut edes. No joo, joka tapauksessa sen yllä määrityksillä saa sitten automaattisen ajan ajettua tuon. Mutta niin minulla ei ole tosiaan mitään väliä, kun painesta käytätte. No, eli nyt toivottavasti tuossa nyt selvisi tuo, miten tämä koodi tässä toimii. Olisiko tässä vaiheessa herännyt kysymyksiä, ajatuksia, ongelmia NetBeansin Notepadin kanssa? Joo. Minkälaista virheilmoitusta sieltä nyt tulee sitten? Joo, siis NetBeansin kanssa täytyy huomata, että on oltava semmoinen versio, jossa on se PHP, kun niitä on useampia siellä. Se tietenkin on mahdollista aina, että... Tässä nyt voi Jähkinen tietenkin porukallakin yrittää katsoa, että jos se tuo on porukalla ongelmia. Tuo ei ollut kyllä itse asiassa se sivu, missä sä ihmet sen asen. Niin täällä on näitä useampi versio, Javaa ja C++ ja HTML5 ja JavaScriptia, eli tietenkin jos on kaikki otta, niin silloin siinä tulee kaikki mahdolliset mukana, mutta tietenkin jos vähän vähemmän levytilalla haluaa päästä, niin sitten se on tämä tuo versio tuolla. Toinen mikä siinä voi mennä, että se ei avaa. Joo, kyllä se pitäisi silloin avata. Eli new projekti tuo PHP ja PHP Application Remote Server. Tuo JDK-versio oli toinen tietenkin vielä. Joka kannattaa tsekata. Jaa, se kai ei toimi kympillä. Tämpä tuota kauttien. Mulla on sitä varmaan on se 8. Ilmeisesti. Mutta siis, niin kuin Ellen sanoi, niin periaatteessa on ihan sama mitä ohjelmaa käyttää, kunhan vaan niin kuin näppärästi saa siirrettyä ne tiedostoja edestakaisin, että siinähän voi käyttää vaikka WinSCP-tä tiedonsiirtoon, jos ei muuta. Muu auta. Kannattaisi varmaan kokeilla sillä kasilla, jos kerran tosiaan näin on. Mistä muuten näkkäsi JDK? Näkään nyt asiassa tullut ajatelleeksi edes taas. Harri sen tietenkin varmaan tietää ainakin. Onpa kyllä erikoista. Näyttääkö se tuolta se?
en nyt tuonut kyllä nyt mitään täällä apua, mitä mä saan tämän pois. Mistä sä niinku, osaako sä niinku sanoo, mistä sä näkee, mikä versio jostakin vaan, tai tosi IDK-sta onko. Ei nyt aina pelaa enää aikaan päivästä. Aa, niin se on sieltä kautta katsottu. Joo, ne mä nyt lähes sinne asti kikkailemaan varmaan, ellei mulla ole tässä jossain. No en mä nyt olla sen kanssa kalmaa, täytyy selvittää se jossain vaiheessa. No joo, lähtee kuitenkin tuo asia nyt mennä eteenpäin. Eli tuossa saatiin tuommoinen tulos, sitten jos se halutaan niin kuin hienosti nätisti taulukkomuotoa. Tässä on nyt tätä HTML-koodia, tai nyt varmallisesti nyt tätä opiskelu ja tunnette tämän paremmin kuin minä. Eli tuossa tuota tehdään taulukolle nuo rajat, määritellään borderin paksuutta ja tuossa tehdään otsikot. Paitsi nuo nyt ei täsmää itse asiassa etunimi, sukunimi, first name, last name, mitenköhän tuo nyt on noinkin mennyt. Joka tapauksessa hyvää, kiitoksia Niko. Tosi hyödyllistä. Tuosta kannattaa tuo, tällä minun varmaan tuonne Moodlenille tiedotuksen kanssa. Eli siellä määritellään nuo solun asetukset ja sitten suhteen helposti saadaan tämä tulostus tämmöiseen taulukkomuotoon nätisti. No sitten seuraava asia, miten me sitten soitetaan fonin kautta tavaraa sinne. Ja se nyt voi esimerkiksi tehdä niin, että tehdään tämmöinen erillinen HTML-tiedosto, jossa sitten tuollaisella post-metodilla viedään PHP-skriptille halutut arvot. Elikkä tässä on tämä HTML-määrityksessä tuossa alussa. Tämä punaisella on merkitty se tämän kannalta oleellinen asia, eli tehdään tämmöinen HTML-formi, joka käyttää post-metodia. En nyt lähde tähän sen tarkemmin, mikä tämä on. Mutta tässä nyt katsotaan, miltä se sitten näyttää. Se näyttää siis täältä etunimi, sukunimi, osoite, luokkatunnus, eli jokaiselle tulee tämmöinen tekstikenttä, johon voi syöttää tietoja. Ja ne tallettu tämän nimisiin muuttujiin, etun sukuun OSLT, etunimi, sukunimi, osoite, luokkatunnus. Ja kun me täällä post-nappia tai submit queryä painetaan, buttonia, joka on määritelty tässä input-type-summit, se lähettää nämä tiedot, mitkä täältä ollaan syötetty, tämän nimiselle PHP-skriptille. db.insert.opiskelija.php. Joo. Huono värivalinta, mutta sillä ei just tässä... Just nyt voi mitään. Panna vielä isommalle. Katsotaan, jos se tuolla näkyy sitten. No, näistä löytyy esimerkkikoodit tuolla sitten Moodlessa, että jos tästä nyt ei näin. Niin. Eli nämä tiedot syötetään sitten. Nyt se DB Insert opiskelijatiedosto näyttää siis tämmöiseltä.
Jälleen otetaan yhteys tietokantaan. Ja nyt tässä vaiheessa poistetaan sieltä tämmöiset erikoismerkit, escape-karakterit ja muut lainausmerkit, semmoiset, jotka mahdollisesti aiheuttaisi ongelmia, eli sinne me ei puhtaita merkkinoja. Palataan tuohon lyhyesti vielä hetken päästä, mutta se oleellinen asia kuitenkin on, että nyt täältä tämän postmetodin välityksellä niin tulee nyt nämä samat muuttujat, mitkä oli määritelty HTML-formilla, niin ne tulee nyt tänne PHP:lle. Täällä ne putsataan ja sitten ne välitetään tämän nimisiin PHP:n muuttujiin. Huonosti ehkä näkyy edelleen, mutta etuinen sukunimi, osoite ja luokkatunnus. Eli HTML-formilta postmetodilla tulevat muuttujat putsataan mahdollisesta skörtistä ja tallennetaan PHP:n muuttujiin, jotka sitten tässä insert-lauseella, vanhalla kunnon insert-lauseella viedään tietokantaan. Jos tulee error, niin kuollaan pois. Muussa tapauksessa tulostetaan, että yksi tietty on lisätty. Katsotaan, mulla on nyt valmis esimerkki tuolla. Eli ensinnäkin mutta löytyy tuo lisää opiskelija. Mulla voi nuo nimet olla ehkä vähän erilaisia. Katsotaan tuo. En nyt ala tätä uudestaan koodaamaan, kun me tuossa tosiaan tuo laitepuolen kakkosluokan kanssa päkkäiltiin nämä viime viikolla, niin katsotaan tämä samaan. Eli nyt jos minä menen tänne jälleen nyt tänne palvelimelle, tässä on nyt ne samat asiat. Paitsi että nyt mulla tuolla kannassa on tuommoinen opiskelijanumero eikä luokkatunnus. Mutta piti vähän puuttaa sinne lennota. Niin, mutta joka tapauksessa lisää opiskelija.html. No nyt tällä kurssilla ei tosiaan tähän käyttöliittymään ole panostettu, niin näette, eli tässä ei ole minkäänlaista muotoilua muuta kuin tämä nämä formit. Että se nyt ei ole ehkä tämän tietokantakurssin asiaa ruveta tekemään nyt ja HTML-sivuja sitä, kuten teillä on se internet-ohjelmointikurssien käyttöliittymät. Mutta tuonnehan voi nyt sitten periaatteessa kirjoittaa. Taas sinne on touon ja viime kirjoitettu, pannaanpa nyt vaikka noita ankan poikia. No. Vieläkin kun caps lock täällä, pannaanpa hupuu. No nyt se pitäisi periaatteessa kai mennä. One record added. Senhän piti toimia ja se yllättäen toimikin. Eli nyt jos mennään, niin katsotaan tuolta. Select tähti from opiskelija. Viivettä on rajusti, mutta hupuhan sinne ilmestyi. Eli näin suhteellisen, siis suhteellisen yksinkertaisesti, ja sanotaanko näin, että jopa niin kuin meikäläisen älyllä niin kuin ihan kohtuullisen ymmärrettävässä muodossa on kuitenkin mahdollista tämä tietokanta haskata netin kautta. Eli katsotaan vielä nyt se toinen koodi, tuo insert opiskelija oli täällä. Tässä on taas tuo connect. Tuossa on nuo muuttujien tallennus, insert. Eikö siinä ole mitään tämmöistä enempää mystä, sinnehän ne meni. Elikkä nyt tosiaan näillä tiedoilla, kun nyt teitte sitä ahdistustyötäkin, niin pitäisi pystyä sitten se tietojen syöttö onnistumaan. Nyt muodista löytyy tähän sitten esimerkkejä. Täällä on nyt siis seuraavan viikon tehtävät. Ja täällä alla on valmiita koodeja. Tietenkin pitää nuo käyttöjätunnukset poukuttaa sieltä. Ja mähän nyt ei tämmöisenään toimi välttämättä tietenkään missään tapauksessa ei toimi teidän tehtävissä, mutta kun täällä nyt on kuitenkin valmiina näitä.
PDO on siis tämmönen oliopohjainen PHP-versio. Katsotaan sitä hetken päästä. No nyt silloin kun netin kautta annetaan mahdollisuus tuottaa tietoja, niin siinähän on valtavat tietosuojariskit tietenkin niin kuin ymmärrettävästi olemassa. Eli sitten jos joku tuota haluaa tehdä ilkiöt, niin se on toki mahdollista. Ja tuota, pahimmillaan periaatteessa pystyy sinne formien kautta syöttämään tuommoisen drop tablein vaikka. Tämähän on tämmönen klassikko sarjakuva, en tiedä lienetti koskaan nähnyt, mutta Little Bobby Tables. Ja mitä tässä sarjakuvassa niin kuin on ajatuksena, on tämä SQL-injektio, jolla pystytään niin kuin tunkeutumaan tietokannan pohjaisiin sovelluksiin. Eli tässä injektiossa hyökkäjä pystyy antamaan palvelimelle suoraan SQL-komentoja netin kautta, johon hänen ei pitäisi pystyä antamaan. Ja tämä tapahtuu useimmiten puuttuvan tai väärin toteutetun syöttötiedon tarkistuksen kautta. Ja jossakin tapauksessa siinä rajapinnassa tapahtuu jotakin bugia. Eli täytyy nämä tämmöiset SQL-erikoismerkit merkityinä muut lainausmerkki hipsu. Niin edelleen määritellä erikoismerkkeiksi, eli tuolla on ne merkit. Eli se on tämä MySQL Real String tekee juuri tämän. En nyt lähde yksityiskohtaisesti käymään tätä, koska se taas nyt menee vähän semmoisen rapelijattuiluksen mun mielestä, mutta riittää tietää se, että tämmöinen SQL-injektio on todellinen riski ja se on helppo ehkäistä, vaikka nyt ei välttämättä ihan takkaan edes ymmärrä, mitä se tuo funktio tekee, niin kun kirjoittaa siihen koodi, niin kuin se tuossa esimerkissä nyt on, niin sillä saadaan sitä eliminoitua. Nyt sitten on lisäksi vielä voidaan käyttää tästä tämmöistä filter inputtia, joka edelleen putsaa sitä. Koskaan ei pitäisi käyttää pelkkää postia, vaan sen lisäksi tilalla pitäisi olla tämmöinen filter input, joka suodattaa sen inputin. Nyt taas en suoraan sanottuna muista, mitä tarkalleen ottaa tuo filter input siinä tekee. Mutta kyllähän se tietenkin taas varmaan tuo ystävämme internet tietää. Eli sillä voidaan tehdä erilaista validointia. Esimerkiksi sillä voidaan tsekata, onko syötetty tieto oikeanmallinen e-mail-osoite. Eli tuossa on noita optioita, mitä sillä voidaan antaa. Eli tässä esimerkissähän meillä nyt oli se tuo input post muistaakseni. Ei kun sitä ei ole tässä esimerkissä noin ole, se on vaan tuolla. Joo, eli tässä tuo input post on tämä meillä on tuo optio sille, mutta sitä voi käyttää muun tarkoitukseen. Eli näillä kahdella, kun yhdistetään tuo MySQL Real Escape String ja tämä filter input, niin saadaan suhteellisen turvallinen syöte sieltä. No teidän kanssa, kun me ollaan tuota alio-ohjelmointia opiskeltu, niin katsotaan tämä PDO tähän loppuun vielä pikaisesti. Eli tämä on nyt tämmöinen uudempi rajapinta PHP. Ja sanat olio-ohjelmoinen peruskäsitteet luokka ja olio, eli nyt tässä siis jälleen data ja valio-ohjelmat on kasattu yhteen kokonaisuuteen. Tämä tekee nyt ihan samat asiat kuin äskenkin. Jos katsotaan tätä koodia, niin täältähän löytyy tutunköisiä juttuja. Try catch huomaatte heti tuossa alussa. Yritette muodostaa yhteys catchillä, kun ollaan virheeseen, jos ei onnistunut. Ja tuossa sitten
jos se yhteys saatiin luotua, siinä asetetaan jotakin attribuutteja, en nyt ihan tarkalleen itse asiassa tiedä mitä nuo tuossa tekee. Tuolla voidaan määritellä latin yksi merkistö. Eli tässä tämä syntaksi menee näin, että tämä yhteysniminen oli jo lähettää viestin luokkansa jäsenfunktiolle, tässä tapauksessa se, että attribuuteille ja tuossa ekkäkille. Eli nyt täällä tämä viesti lähetetään tällä nuolella eikä pisteellä. Ja new-operatorilla muuten tuolla luodaan uusi PDO-tyyppinen oli jo. Yhteys oli jo. Eli se syntaksi on vähän erilainen, mutta niin kuin sen perusteella mitä me nyt tässä ollaan, oli jotakin opiskeltu ja toisaalta mitä me nyt tuossa äsken katsottiin, noita MySQLi. Systeemejä, niin tämä nyt pitäisi olla suhteellisen ymmärrettävä kuitenkin, että mitä siinä tapahtuu. Eli tuolla valmistellaan kysely. Ja tuolla suoritetaan execute. Ja tuolla sitten näytetään tuloksia. Ja tässä vielä tämä opiskelijan lisäys formin kautta. Se formihan on itse asiassa ihan sama. Sehän tässä ei muu. Käsittääkseni miksikään. Joo. Eli tuolla jos katsotaan, niin ihan nämä samat. Etunsukun OSLT. Valmistellaan tuo yhteys. Ja tuolla suoritetaan tuo. Mutta eipä tässä nyt sitten sen enempää, siinä pari tehtävää niin liittyen on. On myös nämä PDO-versioihin, siis on malleja täältä löytyy. Ja tuota, no kaikkiin tehtäviin ei ole ratkaisuja enää, koska ne on jo niin, no, mallit niin pitkät tehtyjä, että noihin PDO-versioihin taitaa lähinnä sitten löytyä tuolta mallitehtävät tai malliratkaisut. Jee, siinäpä se tarina nyt oli tältä kerralta. Toivottavasti tästä nyt oli jotakin hyötyä. Ja tuota, nämä nyt sitten tehtävät kotitehtäviksi. Ja jos siitä nyt jää ja vielä sen niitä asennuksien kanssa jotakin, niin koetaan selvitellä. Jos nyt jotakin kysyttävää, niin voi kysyä. Muussa tapauksessa pidetään tässä nyt se puolen tunnin tauko. Ehkä me vartin yli voidaan sitten jatkaa tuolla olion puolella. Oliko siellä vielä? Okei, hieno juttu. Mä laitan nuo molemmat linkit tuonne tuota Moodlen näkyville, niin välttämättä, jotka nyt etäällä on paikalla, niin ei tuota älyä tuolla Adobe Connect-chatista ikkunasta sitä kahtoon. Minäpä laitan tuonne näkyville, mutta jees, pidetään tässä välissä vähän taukoa ja jatketaan toisella puolella.